Kallio tyytyy duppaamaan ainoastaan kiekon päätyyn. Tappara on jo vaihtanut miehistöään. Edellisen pelin ratkaisija Repo pelaa kiekon keskialueelle. Näin tulee Mikko Lehtonen alueelle sisään. Lehtonen virittää laukauksen sisään. Mark Fraserin jaloista lähtee, mutta siitä huolimatta sen piikkiinkin tätä voi laittaa. Ja pelin toisessa vaihdossa Tappara siirtyy johtoon helpon näköisellä maalilla. Mikko Lehtonen lurittaa. Ja Mäki taklaa Pajuniemiä, joka pysyy kuitenkin kiekossaan kontaktista huolimatta. Elmeri Eronen ja peli on 1-1. Ja onko Jonne Virtanen sitten välissä? On ainakin maskia tekemässä. Ja maali rikkaansa alkutahti tähän kamppailuun. 2:13 on pelattuna, kun Elmeri Eronen tuulettaa TPS-maalia. Jos äsken Mikko Lehtonen teki uran ensimmäisen pudotuspelimaalinsa, niin nyt puolestaan Elmeri Erosen vuoro tehdä se. TPS pääsee 2 väsynyttä pelaajaa vaihtamaan. Kuusela laukoo terävästi länkiä kohti ja yrittää edelleen ja tekee maalin lopulta. Se on tahtomaali, jos joku. Kautta aikaa pudotuspelien maaliruisku. Kristian Kuusela osuu toisessa pelissä peräkkäin. Ja se on tahtomaali. Ensimmäinen laukaus lähtee kaukaa. 2 vähän lähempää. Ja lopulta vanhanaikaisella kiekko sisään. S-kiekon kasvatti ja Tappara juhlivat johto osumaa. Talmu. Ampuu! Pienestä kulmasta, mutta terävästi ja tarkasti ja heti perään soi jälleen toisessa päädyssä. TPS pelaa selkä seinää vasten. Tappara on mennyt 2 kertaa ottelussa johtoon, mutta kuitti on tullut heti perään. Tällä kertaa Petrus Palmu maalin tekijänä. Virtanen, Heikkinen. Heikkinen kääntää kämmenelle, lähettää maalille ja Lauri Pajuniemi ohjaa kiekon pömpeliin ja heti perään TPS siirtyy johtoon. Taidokas ohjaus, ainoastaan toimitus maalille viivan tuntumasta ja 18-vuotias pelaaja on syttynyt ilmiliekkeihin. Repo. Siinä lähtee Sebastian Revon tykki ja se löytyy aivan ylänurkasta ja peli on tasan 3-3. Tämän päivän ensimmäinen erikoistilanne maali. Tapparalle vasta toinen ylivoimayritys, runsas jäyhyinen peli muuten ollut. Ja ainoastaan 5 sekuntia jäi tuota Perriinin hyökkäyspäädyssä ottamaan rangaistusta jäljelle. Imee 2 pelaajaa itseensä, yrittää sitten sitä perinteistä poikittain syöttöä. Järvinen yrittää karkuun Eroselta. Järvinen! Haastuttaa! Ja Tappara johtaa jälleen. Ja tässä on Jan Mikael Järvistä parhaimmillaan. Kuin potkulauta olisi hänen luistimien alla, kun liikkeelle lähdetään. Ja komealla viimeistelyllä pudotuspelien 3. maali, kun tätä ennen 5 vuoden aikana hän oli pudotuspeleissä tehnyt saman maalimäärän. Peltola, Järvinen menee maalille, Peltola lätyttää ja kiekko uppoaa länkistä sisään ilman ohjausta. Rasmus Tirronen vaihdetaan maalin sulle ja nyt lörtsätään. Ja Tirronen hörppää kiekon sisään. Ensimmäistä minuuttia erästä pelataan TPS:llä 2 hyvää tekopaikkaa, mutta sitten Tappara saa tämän kaltaisen maalin, joka merkataan kapteenin nimiin. Järvinen ei saa edes kosketusta tähän, kuten hidastuskuva kertoo. Kallio, hyvä kontakti. Juolevi, seuraava vetopaikka. Tässä Perrin ohjaa ja kiekko on maalissa! Erik Perrin kaventaa 5-4 ohjauksella maalin edustalta ja jännäksi menee. Maalintekoaika 53-22. Ode Erik Perrin viimeistelee jo 6. maalinsa näihin pudotuspeleihin. Perrin takaisin Palvelle. Palve laukaa maalin! Oula Palvetta soittaa 5-5 TPS:n pelatessa ilman maalivahtia. 58-04 pelattuna ja viimeisillä hetkillä TPS tarraa siihen oljenkorteen kiinni. Jan Mikael Järvinen. 4 pelaajalla Tappara tulee ja menee finaaleihin 6. kertaa putkeen. Ja ratkaisijana on kukapa muukaan kuin joukkueen kapteeni Jukka Peltola. Ja Tappara möhentää TPS:n välieräsarjassa puhtaasti 4-0. Vaikka on värikäs sarja ja TPS:lläkin kaikki mahdollisuudet olivat, niin Tappara tästä finaaliin etenee.
74-56 maalintekoaika. Jukka Peltolan osumalla Tappara voittaa